Tehdään. Kato mua oikeesti, Heikki. Täällä on hattu Täällä siis olisi samaa hame väriä. sitten sulla. Täällä on hattu samaa väriä, vittu. No, tossa olisi hame. Missä? Täällä alapuolella olevassa rakennuksessa. Lumpet. Haluutko se? Totta vitus. Tuolla on se hame, tuolla sisällä. Tässä vai? Niin, siellä talous sisällä. Tää on niinku tämmönen kaverimerkki, eikö tää oo näin? Tällä näin. Ei, tämä. Ei, mutta tää on parempi. Täällä olisi Markus sulle musta takki. Tää on vähän, siinä vähän yläpuolella oleva se pikku tönä, niin täällä on tämmönen musta takki. Ja vihreä hame sulle. Microphone muted. Siis mulla on hame nyt jo, mutta siis tää on haluut sä oikeesti. Siis tää, ei tää mahu mitään. Mulla on täällä kamaa, on musta takki. Missä sä oot? Tähän tielle. Mä oon tässä talossa. Mä mietin, että mitä mä teen tällä... Tabor. Tossa on. Meinaa tuu... Tommonen pien lomakylä tossa. Joo, niin on. Missä Heikki oot? Näet sen? Tuu tähän tielle. Tää on hiekka teille. Missä on hiekka? Onhan tätä mappia tullu juoksinnel... En mä tiedä paljon mulla nyt pelata. Mihin sä nyt menit? Ai sä oot tuolla. No, me ollaan jo sinänsä tässä, mutta mulla on Arman kakkosen deitsi. Kato täällä, niin täällä on semmonen 1000 tuntia. Onks tyylikäs? Oon. Häh? Täällä on tuonne musta takki, se on. Ehkä sopii sulle paremmin. Katso. Mihin sä housut heitit taas? Häh? Mihin sä housut heitit, vittu? Ei vittu. Housut. Nää jäi sinne vittu mökkiin sieltä. Ooo. Täällä oli tää military check. Bussi alle. Ai sun siellä, täällä on kypäräkin. Täällä bussissa. Onks tää sienen ämpäri taas? Täällä on joku ämpäri vittu, missä on kamaa. Eikö se oo? Oos. Mulla on parempi takki. Palota, kamenka, mikä siellä on se? Kamenka sotelee. Siellä ei, ei sitä voi erehtyä oikein. Ei sitä mun tynnyristä vai? Eikö sitä saaresta? Se kun niin. Näkyy niin kauan. Siellä on tynnyreitä vähän joka paikassa, vittu. Sillä on aina hirveä inventori joka paikassa. Tää on sama mihin sienen kanssa menee, sanoo, että jos on jano tai nälkä, niin sanoo, ota tästä tynnyristä. Ota tosta, vittu. Katsotaan missä tynnyristä. Se on heikin opittua. 100 metrin päässä, ihan sama missä, jossain metsässä on ne. Tossa on toi tynnyri. Me löytyy tossa yks vettä. Päivä semmonen kämppi, missä oli joku 30 telppää sisäkkäin ja vaikka miten päin. User joined your channel. Ja moikka mitä jäbä. Kukas tänne nyt tuli? Ai jeje. Ii. Moro. Miten menee? Miten se tässä? Tutko pelaa Datesia? Mä katon onko se mä vaan oikeastaan tulin tänne sanon teille iltaa enää, mutta... Häh? Tuli vaan oikeastaan tänne sanon teille iltaa näin, mutta voin mä katsoa, jos on iltaa, iltaa. No, ei se, se ei riitä kuule enää tässä vaiheessa, kun se tuli tänne, niin se vaatii sen, että se tulee pelaa meidän kanssa. No niin, viski sieppo, pistä ase pois ja juo vettä. Mä yritänkin. Mä yritän lataamaan. No, se on parempi pistää sen välittömästi, koska muuten... Juu, ehdottomasti. Muuten käy kyllä... Muuten voi käydä jotain, en tiedä mitään, mutta...
Arma 2 vai Date Standalone. Okei, mä laitan lataamaan tuosta takas. Tuuhan sit takasin, niin. Totta, soitellaan. Tuu. Äkkiä ennen kuin Markus sammuu. Oletko jotenkin juonut? Ei. Ei, siis täällä on suuri osa selvinpäin, mutta Markus on muittenkin puolesta. No mä hän yhden pissen tuolta kotona. Niin, mä herätin sen. Markus on kohan jäänyt, kun mäkin olin juomassa. Siis eihän mä nyt mitään oo juonut. Tai siis Ameta on juonut, mutta... Tony Montana. Oon mä jotain juonut vittu, pojat. Oikein. Joo, mäkin juonut lillalla. Mä kuulen ja mä käyn tupakin. Siellä kyllä on niinku, kenenhän puhuu paskaa enemmän kuin kukaan yhteensä. Has been. Mutta joo. Markukselle kylään, niin mä juon sitten sun parkavetes. Juu, moro. Ollaanko me menossa mille siihen? Ei, se nyt tolleen voi lähteä täältä, hei. Mun on pakko, mä oon väsyttää ihan vitulta. Ei se on nyt vittu oikeesti niin paljon väsytä. Mieti, avaa silmät, juo kahvia. Hei! Niin. Se voi vittu, sä oot bannit kohteessa. Jos sä lähet vittu. Sieni meni se oli vitsi. niin. Joo, mun on pakko lähteä, että tuntuu, että sammuu ihan kautta. Sammuu. Mitä sä oot juonut tänään, hei? Niin, Markus, seuraava. Niin, akali häilu on kerro. Paljon. Kerro, määrä. En kanna, mulla on vaan tosi kolme viinaa, kaksi niin... kaljaa, yksi. Siideri. mä oon niinku kaksi lonkeroa, 9 kaljaa. Ja sitten mä oon niinku yhden siideri ja sitten vituusti viini. Elikkä siis toihan on niinku meikäläisen aamiainen. Joo, mä arvasin. Markus on se iso juoppo meistä kaikista. No, ei se mitään, mutta... no, nuku vähän aikaa, mutta... Muista, että... Tuut sitten pelaamaan tänne. Sen jälkeen, mä muistan. Mä muistan sut. Joo. Joo. Heippa. Soitellaan. Joo. Moro. User disconnected from your channel. Vittu mitä apinaa tänne tulee oikeesti. Sinun perässä. Sinun. Syytät sä mua tosta vittu. Ohi. Ha! On vai. Onks se mun syy? Alahan tulla nyt sieltä. No itse asiassa siinä. Se on oikeastaan Janne syy. Jäät sä Markus sinne. Minne? Sinne pihaa kaivolle. Ei mä jää tänne vitu, mut mä en tiedä missä sä oot. Niin... Joku juoksee tuolla, okei mä ammun sen. Ammu vaan. Ammuks mä sieni? Ammuks mä heille sut? Ei pitänyt kyllä, mutta Jani sanoi, että mä ammun kuulemma. Sillä taitaa olla mikki mutella. Kyllä sä ammuit. Mäkin ammuin. Joo, se oli ihan suoraan. Kylmästi. Ja vielä samalla pistolle, minkä mä annoin sulle. Niin itteeni saa syyttää. Mä ammuin sieneen eilen vittu. Mutta en mä tarkoittaa. Kai. Paitsi et en mä muista. Voi olla tarkoitinkin, ehkä jopa. Ei sitä tiiä. Kuuleeko Siiru? Sieni ei tykkää oikein, kun mä pyysin Siiruun kahville. No kyllähän se tulee totta. Se ei ole kahvia, muuten se olisi voinut. Siru on sienen vaimo. Tai vaimoke. Mä silti pyysin sen kahville ja Siru sanoi, että totta kai. Ei se sanonut sienen, jos sä kuulet tänne. Älä nyt oo tommonen. Ei se oikeesti. Se voi olla. Janne, sä oot nähnyt ennenkin.
Te kävi lemmingin kanssa. Mut se tuli kuitenkin... Se tuli kuitenkin. Siinä menee päivä. Ryssistä. Mitä jätkä on aina ilman housuja, vittu, mä en niinku ymmärrä, vittu. Sä oot se perversi. Anima se. Pikku poikien kauhu. Niin. Ei vai. Panta lähtenyt aika paljon porukkaan. Vaihtaa sit seuraavaksi. On täällä parikymmentä. Tää on privaa. Ei silloin väli. Vaihdetaan servu, jos ei oo pelaaji. Kyllä niitä on sitten, kun vaihdetaan servu. Mut se on... Oikeesti toi on hienoa vittu. On tää ihan vitusti pelaaji. Painakaa P-tä pojat. Onhan tää pelaaji. No, enemmän kuin vittu monella yhteensä. Miks sä heikki, et mä oon hidas? Vedän sun ohi ihan heittämään. Heikki, onko sulla tää ongelmia? Oho. Niin mulla... Tarvo vielä lähettyvi. Joo, mä menin vähän noviin päin. En mä tää kyllä noviin mennä näillä kamoilla. Ja onko ne liian hyvät menetit? Ei, kun ei oo ammuksi. Ja tuolla nyt todennäköisesti on porukkaa. Niin, tuossa kirkon lähellä se poliisiasema. Niinhän se on. Missä Janne on? Oot sä nyt siellä nimissä? Mä oon tulossa kohti... ...tä... ...kylää. No, mikä? Okei. Okay. Niin, mistä se on sitten elekki? Pellolla juoksen mistä tässä. Mistä se juoksen elekki? Pienä. Oikealla puolella. Amest. Heikki. Tää. Punainen tiilirakennus näkyy. Heikki. Hei. Meillä olis, pitäis juosta vähän, pitäis vähän juosta. Kyllä jos elekki saat lähtee, niin terve menoo. Ei elekki osa auto tälleen. Täällä olisi reppu sun. Joo, mä en oo vielä siellä asti. Janne! Tapa itse. Täällä olisi Markus reppu sulla. Missä? Täällä pihalla. Mere. Hyppää. Tai ikään. No, parempi silu. Jos pihalla olen sit... nopeammin. Missä on reppu? Mä menen tänne kyttikselle. On sinne kanssa. Janne. Missä? Takanus. Mä oon ylhäällä. Missä reppu on? Pois sieltä. Alhaalla autolla. Penkäteen. Ei, tuuhan pihalle, joka on sit pihalla. Kuka? Sinä. Oot säkin täällä. Joo, holukkos. Häh? Tossa ois Red Nine. Oot sä oikeesti Heikki täällä?
se jännä on. Okei. Okay. Haluut säkin Markus sinne? voin teleportata sut sinne. Periaatteessa joo, mutta... Koska tää on ihan nortunut. Löytyy rakin lipas, jos löytyy rakki. Mulla on joo, mulla on 2 rakin lipas itsellekin. Mutta ei täällä näitä olevan. Siinä missä on se sairaala ja se toimistorakennus. Tai ja kauppa. Red Ninein tuolta. Heikki, missä sä et oot? Heikki! Siis, tuuhannu pihalle sille. No, eikö sä oot siinä, okei. Okay. Tää tossa autossa on reppu. Tässä vai? Joo. Ai reppu? Se on sun mielestä reppu? Vittu. Tää kyllä sopii tälle jätkelle aika hyvin. Siinä sä oot kyllä oikeesti, mutta joo. Pitää kyllä reppua. Mun mielestä meidän pitäisikö Anne spawnata uudestaan, että pääsis tänne vittu. Pitäisikö? Ehkä. Ja kaikkien muittenkin. Mun mielestä pitäis. Se on ihan teistä kiinni. Tossa on sulle ruokaa syöttua. Ei toi silti auta siihen, että Janne on jotenkin. Mä oon tässä poliisiaseman lähellä luuttanut. Green cargo pants. Siit. Jos joskus jos tästä korka. Heikki! Ei, no korkahan lähellä periaatteessa. No. Mä sä oot siinä. Ei mitään. Tänne vois olla tähän... On poliisiasema vastapäätä, niin tässä on. Hello man. Tää on joku jätkä. Heikki. Nice. Missä? Kuulu. Joku huutelee täällä. Onks se Janne? Okay. Food, yeah, I have it. Kuuluuks se Jannesta vai? Eikö se joku jätkä ammussa? Lähetäänkö korkaan? Joo, vois mennä. Siis Heikki oikeesti mä kuulin sen äänen. Kuulit sä? Täällä on hanskat sulle. Kuulit sä äänen vai et kuulit? Me Janne puhuu ainakin. Niin, mut siellä on tuolla hanskat. Puhun suun. Sen välillä pukaan well, one hour silleen. So many trouble here. Kuulet sä nyt? But... Mä kuulen. Siellä on hanskat sillä talossa. Tai siinä pikkumökissä. Mut mikä onkaan. Ja vaja. Sisällä. Ja hakku jos tarvit. Joku jätkä huutelee siellä oikeesti tapassa jos sä näet sen. No mut se on feikki. Se on feikki. Sä valehtelet. Vittu tää on tyylikäs tää mun jätkä oikeesti. Tää on niinku niin homonäköinen kuin voi olla. Vittu. Täällä olisi punainen tommonen samanlainen pikkureppu sulla. Mä otan sen. Missä oot hyvä? Täällä. Mihin sä nyt menit? Missä täällä? tuolla. En mä oo mihinkään mennyt vittu. Itse sä oot mennyt koko ajan johonkin. Niin täällä rakennuksessa on punainen reppu.
Tässä vai? Niin. Mene sinne. Se on jo liikaa sulle. Se haluaa ne kaikki. Ihan missä vaavit yrittää joku ampua aina vittu. Onko se baari rakennus se? Peikki auttaa. Missä Heikki on? Baarin rakennuksessa. Voi, voi. Jos ei oo helppo. Niin. Terveenä, hyvä vastustus. Tano voi sen silloinkin vissiin saa, mut siihen joku prominent chance. Voisit sä tän ove, Heikki, vai et? Tää? Porti. Oliks se auki vai kiinni? Auki. Mulla on kiinni. Oo, oh, se on pukin. Muuta okay. Tässä ookkaan tässä pelissä. Odota hetki, odota hetki. Täällä olisi vähän parempi takki sulle. Okei, Heikki, missä oot? Tässä kaupa edessä. Se on kauppa. No, siinä sun edessä. Missä mun ne... Vittu. Tätä... Missä... Ah, okei. Okay. I see. Banana guys. Itki, että mä annan 2 banaania antaa Heikille, että Heikki sä oot mun käynyt Markukseen. Mutta arvoa mitä mä tein eilen, mä ostin... Jani tuli käymään, mä ostin sille sipsejä. Arvoa miten niille kävi. En kyllä uskalla edes arvella, kun oot sinä... Joku istunut se päällä ja... ne levis. Kyllä. 2 pussia erilaisia sipsejä ja sit oli yksi karkkipussi, mikä oli ihan täynnä kaiken näköisiä karkkeja. Mä oon 2 viikkoa niitä tuossa pitänyt, koska mä ite en oo syödä niitä, koska ei vaan maistu. Et sä niinku siinä yhdessä videossa, että kun... Niin Jani, Jani kun näki ne vittu, sä oot, tässä karkkipussi, mä sit, joo, niin silloin on. Se meni 10 sekuntia, se oli tyhjä. Ehkä toi oli vähän liioittelu. Teit samalla lailla kuin yhdessä videossa, kun jätkä kyllästyi siihen, että aina syötiin sen karkit pöydältä semmoiselta kulhosta. Niin käytti jokaista perseessä ja pisti takaisin sen kulhoon. Ja sitten kun tuli seuraavan kerran jengi, niin ne vetässä. Ja kulhosta niitä namuja, niin sitten se pisti pyörimään sen video. Ai ai. Reilu peli on perisestä. Sieltä se on juuri. Mä voisin sen tehdä kyllä. Tehdä. Saada,
Saunailta on muuta peruttu luone, ja Markus pistää sitten videon pyörille. Jätsä siihen, että saunailta on muuta peruttu justiin. Siru on siinä kuule... Siru on kuuntelenut tällä hetkellä meitä. Ex-vaimolle en kertos kyllä. Kuuliko Siru? Sano Siru mulle moi. No moi. Kyllä moi. Mä kuulin. Vittu sä oot... ei, sorry. Vittu sä menet rumaasti sanoi. No, piti sanoa, että sä oot ihana. Vittu sä oot. Vittu sä oot ihan. Mä en oikeesti oot joo. Kyllä sä ymmärsit ne Pitoki. No mä en oikein ymmärtänyt. No, ei se ollut sulle tarkoitettu. Se ei oo sienelle tarkoitettukaan. Siene vois olla jopa mustaisukkainen tuosta. Minä. Niin. No en mä nyt sun vaimoa laiskee, älä siitä ole. Päästä sitä kauppaan kai itse. No, Saarijärven väkiluku tippuu puoleen saa. Ei se muuten... Heikki! Sairaalassa sisällä. Sisällä? Joo. Löytyykö se mitä? Morfiinia ja kaikkea hyvää. No, syö ne kaikki ja tuu sit tuolla. Kirkon luona vois käyttää tämän vesipullonkin. Joo. Mä en tiedä, Siru on varmaan ainoa, joka on kattonut meidän se on 6 tunnin striimi. Ja 3 tunnin kohdalla se niinku... Sit se alkaa niinku nukkumisvaihe siellä. No mun täytyy kyllä tunnustaa, että mulla aikaa on ollut. Sori vaan. No ei se mitään. Jos sä katot sen, ihan hyvä. Koska... Mä katsoin itse sen ja se oli ihan vitu hauska. Oot sä Karva missä? Mä tuun vasta alas sitä mäkeä. Mä menin sinne kirkolle. Mä oon täältä takana tuun. Niin on, koska ei niitä muista koskaan vittu. Se on ihan totta. Oikeesti. No ei se itseasiassa, ei se edes kuulunut mitään kuorsausta eikä mitään vittu. Entä niinku silloin kerran pelattiin, Heikkikin oli niin tota... No hei, nää on niitä juttuja, eikä mitään saunaa mitään, ja sitten kuuluu... Joo. Live-lähetyksessä. Hei jätkät. Ei nää tiedä, että on live-lähetyksessä tämmösiä asioita, hei. Nyt turpa kiinni. Niin, mutta jos on vanha tilaaja, sillä on oikeus siihen. Uusilla niinku, ei niillä ole oikeuksia tämmösiin asioihin. Eikö sä host post? mä en tiedä, että mulle tuli nyt häiritsevä teki. No surprise, on. Siru, lopeta nyt se, oikeesti. Nosti tossa helmaa mulle, että voi olla... No huh. Sieni lopeta. Olkaa seisokko. Mulla on omakin helma pitää hetkellä nimittäin, täällä on mekko. Helma pystyssä. Ei oo vielä pikkupoikia löytynyt onneksi. Oot sä käynyt jo poliisiasemalla? En oo. Mulla on helma pystyssä täällä vittu. Helma on pystyssä.
MP5 lipa. Ei kun rakkiin lipa. Mulla olis haulikko jos haluut. Markus. Haulikko, aa, oh, okei. Okay. En mä niin huolimaton oo. Mä oon täällä kyttiksellä. Joo. Joo, mäkin oon. Tää haulikko on yhtä hyvä kuin tää mun nykyinen ase, koska siihen ei yhtään paljon. Rakki olis kuteja nyt, kun pöytys on. Blokki. Blokki on blokki. Mä sille saat tota vittu aset millään. CR7-vitonen. CR7-vitonen, aa niin joo. Ehkä asia. Hei! Korkahelmetti. Ei toi kannata ottaa toi ase, koska sä oot niinku... MP33 haulikko. Niin. Mulla on LZHU-rifle tällä hetkellä. Niin. Se on parempi. Toh. Niin se on kyllä. Tilmo panokki, ne molemmat on yhtä samanlaisia. On, kävi en, eilen. En omista. 2 päivää sitten kävi. Oli, hyvä. Oli. Se on ihan vitun hyvä se modi oikeesti mun mielestä. Se survival. No se on... Voi olla joo. Tuolla on pelaaja. No pelaaja. Missä? Tuolla Ace. Tää. Ampukaa. Ammu. Ei ehtinyt. Mitä hittoa? Heti ampuu. Se on siinä navetalle johtava tie sen harmaan talon kohdalla. Vittu, ammu se no nyt niin saatana näkyy. Oikeesti se pelaaja sieltä vittu. Heti ampu sieltä. Ykkösellä alas. Arvaa. Ammu se. Sikatta oikein. This week uudestaan. Millä se ampui jollain pistoolilla? En tiedä millä, mutta heti ykkösellä alas. Ammu se saatana. Joo, sulla on kypärä rikki, niin se on tapas, tapas. Missä mulla enää on? Mulla oli pristiini kypärä. No parempi olla kattomatta. Heikki, missä oot? Heikki! Tuohan pihalle sinne. Mä oon pihalla vittu. Toiselle puolelle. Mille puolelle? Siis mille puolelle oikein? No jos sä oot pihalla, niin sen talon levitin ja toiselle puolelle. No sieltä. Niin, nyt mä näin sen. Tämmönen luuttaama sua. Mitä hittää? Häh? Tämmönen luuttaama sua. Sinä? Se. Ah, no tapas. Mä oon ihan hengestynyt etelä asumisen. Mulla on helvetistä roinaa. Ruokaa ja juomaa ja... No, nyt kun se luuttailee, niin nyt kun hiivi lähemmäs. Se enää luuttaa. Mä en tiedä. Niitä on 2, toinen on poliisiasen päällä. Olisiko mä tehdä kauppa tähän katolle vittu, alkaa myymään toisiamme. Osuin siihen, joka on sillä katolla. Mutta... Kaikki. Kun toi yks ammus vaan. Missä hävit? Rupesin myymään Heikkiä täällä kadulla, niin se hävit jollekin. Mua voi olla. Ei kyllä vittu rahaa nähdä missään vittu. Tuolla tyypillä oli se sama keltainen armbändi kuin sillä tyyppiä, jonka mä tapoin aiemmin. Tiedätkö mikä meillä on muuten? Hei, meillä on muuten yksi, mistä me tunnistaa. Ei kelee mulla. Onks meillä mulla. Vielä? Se varmaan luuli kato minua sinuks. Meillä on eri serveri. Sillä on ollut tommonen reppu. Meillä oli siis ainakin semmonen, missä me tunnistettiin. Se
Siis meillä oli natsimerkit. Hihamerkit. Oikeesti. Punaiset. Joka tapauksessa niitä oli kaksi ainakin. Ja toisella oli mossi ja toinen ammui jollain pistolli. No, siin minä ja Heikki. Olisiko ollut se kiikaritähtäinkin? Ei voi olla. Heikki! No? Heikki! Pereitsi nosti juoksumaan korkaan päin. Heikki! No. Heikki! Pysy hengissä, se on tärkeämpi. Tänne nyt sieltä. Mä oon 10 metrin päässä susta. Se on ihan liian pitkällä, koska mä en näe sua. Oikein. Mutta kun sä ammukset jotain placeen, niin voisi tehdä jotain. Mikä on 10 metriä sun mielestä? Selkästä kana. En enää. Nyt no. Sä pyörit kuin puolukka pillussa siinä tässä. Heikki, missä sä oot tänään? Mullahan on puolukka pillussa. Heikki, missä sä oot? Häh? Peretsin on yläpuolella se kaupunki. Sun ottaa korkaan, kun siellä on kaksi tappajata. No, mulla ei oo mihinkään, on mulla kirves. Sieltä mulla... Ja mulla on ase, mä voin uhkailla täällä, ei mun panoksia siihen, mutta mä voin uhkailla. Mä voin uhkailla nyt. Mä en tänne jemmaan ja menen tupakalle. Mä tuun kasvun kanssa tupakalle. Paitsi et mä en tykkää sitä tupakasta. Mä en halua savua kyllä. Missä sä oot? Ylhäällä vai? Heikki! Ei sit vielä voi olla pitää. Mistä sun menisi? Löysin taas hunting scopen. Kyllä se taisi mennä aika nopeasti sinne röykinen. Niin, siinähän mun kiväärissä oli, kato se scope. Joo, mut mä oon nyt löytänyt niinku 3 tänään. No, ei kai tässä. Mulla on magnumi. Magnumi on hyvä! Mulla oli eilen kats... Onko sulla kuteja magnumi? On mulla 30 nyt, kun mä löysin vähän. Jos joku katsoo se striimin, niin näkee mitä se on magnumille kävi. Luultavasti luulee, että se on kuollut, ettei ne on nähnyt, kato suoni. Kyllä ne näki ja mä ammuin tota yritistä poistaa vähän tiputtaa tuolta. Nyt ne voi kytätä jopa siinä korkassa. Mulla oli elkas magnumi. Kyllä se näki mut siinä tiellä, kun se ampui sut, niin se ampui sen jälkeen yritti ampua mua. Sama tyyppi. Mullekko puhut? No emme sitten vastaa. Mä oon juoksemassa kohti mitään. Korkaa ja sitten karva on korkassa ja sitten korkassa on kaksi tappajaa. Mä veikkaan, että me ollaan peret siinä, se ei kekoa. No, en mä tiedä, mutta Heikki sanoi, että Peretsen on yläpuolella pikkukylää, että... Taas on vähän suhteellinen käsi. Mä oon menossa kohti korkaa. Eikö mä en niin sanonut sulle, että me ollaan Peretsen? Ei vittu, mä oon korkaa. Häh? No ollaanhan. En minä tiedä missä. Heikki sanoi, että Peretsin on yläpuolella pikkukylää. Vetlo vai? Vieläkö Markus on hengissä? On, siis ei kauan näkään. Mä oon janoinen. Kuolen jano. Onks sun mitään juomista? Häh? Heikki, onks sun mitään juomista? Tässä on kaivo lähellä. Seuraa. Eiku... Mä kuolen nyt. Värit hävis jo. No ootas hetki. Siinä. Mä en nyt kyllä tiedä oo. Jumalau. No ruokaa. Ei oo mitään kiintopistessä. Luulen, että mä tain.
tän Green Mountain. Oo. Oh. Mennään Skyballu. Tästä tuli just mustavalkoisen peli. Se voi olla. Oh, juos siinä, mä käyn tuolla sairaalalla. Täällä, mikä tää nyt kaupunki olikaan. Täällä kartan, siellä missä meidän tapettiin silloin porukalla kolme. Niin. Täällä kun vituttaa, kun ja ammutti. Värit hävis kyllä, mutta kannut tulla takas jostain vielä. Oo, tässä hetki. Nyt Markus se lähtee paskalle. Jaa, eikö sitä salinia pysty terveelle antaa? Ei vai? Ei näköjään. Olisiko mä olla sairaan? Voitko kirveellä omaa jalkaa vai mun jalkaa? Sun jalkaa. Sattui ihan vitusti. No otetaan hetki, niin se vähän vuotaa, niin... Jätkö levitty kirveellä mun polveen, vittu? Otetaan vähän aikaa, et se vuotaa, vittu. Noho. Hyvä vitsi. Kait se sitten voi se salinen antaa sille. Joo.
Niillä on strong pulse. Ei mulla oo panoksia. Muuten mä oisin ampun. No, pistetään pakettiin. Mitä? Taju pois. Noi. Taas kun lähti taju. Se vielä tajuu pois. On. Jaa, onko se pystyssä mun ruudussa? Tuosta ton milipeissä. Onko te vielä perehtynyt sen osa? Joo. Tää pukittaa nyt tänne tää perkelee Markkasukko. Tää vois ampua päähän. Eko se kuoli? Tai jotain vieläkin. Kai se loppuu tähän. Tää on varmaan respawn. Respawna. Jaa, no nyt se kuoli ainakin. Onko ne kaksi kaipparia vielä siellä porukassa? Saattaa ne olla, mutta ei mulla ole kataa ammuksia oikein. Joo. Ja Peretsi, me ammuikkaan poikki. Joo. Olo tossa. Täysosuma. Ja kyllä mitään haju missä on, mutta aurinko paistaa ja se on hieno. On tää joku iso, tää on elektä joku sinne päin. Joku city, jossa pääsee hengestään. Tää voi olla peret siinä, kun se on toi iso savupiippu. Onks tää peret siinä oikeesti? On! Tää on peret siinä. Janne, Heikki, missä? Mä oon ennen vajalla. Okei, elikkä mä tapaittelen. Mä oon just siinä porteilla, missä me etillä lahdattiin. Missä? Täällä. Siis kaikki on ihan hevon vitussa oikeesti. Mitä vittua, jätkät? Ei. Sano se noille PvP-jätkät. Mä yritän sanoa niille koko ajan.
PvP-jätkät, hei haistakaa vittu. Mä sanoin niille. Aina uskoo nytte. Vihdoin ja viimein. PvP-jätkät, onko täällä yhtään PvP-jätkää? Peretsinossa. Onks tää yhtään Suzuki PvP jätkää tässä peretsiinassa? Eni PvP... Kain peretsiina, Hei! I can see you! En mä mitään nää, mutta... No ei sitä tiedä. I can see you! PvP guy. Eikä se oo PvP, varmaan ei oo. Se on PvP. Niin se on. Se on PvP. Vittu, en tiedä mikä. Mitä se tarkoittaa vittu. En oo mitään hajuakaan vittu siitä. Okei. Okay. Again. PvP guys. Fuck you! Nyt ne kyllä varmaan oppi. Varmaan oppi olemaan nyt. Guys! PvP guys, fuck you! Ne vaan paistaa makkaraa sinne. Vittu. Oikeesti. No, ei se mitään, niin mäkin paistan, mutta mä hyppään tästä alas. Nyt! Mä hyppäsin! Ei vittu, Janne. Henki. Jäin henki, hyppäsin savupiipusta alas. Ei vittu. Kävele. Ei vittu oikeesti. Oho. Mä kiipeen uudestaan sinne. Ei muuta vaihtoehtoa vittu. Viisikymmentä metriä tuli alas. Enkin jäi. Se oli mielenterveysongelma. Nyt pääsin hengästä. Okei, kiitos siitä isä. Niin, eli pelaajan muuttuu zombiksi. Niinhän menee. Vähän kuin toi liukumiskikka tai mikä tää nyt on tää... Mikä tää on tää... Surffaaminen vai mitä tää nyt on? Makuulla vaan surffaa eteenpäin. Sehän nyt on vaan bugia, sehän vaan tulee tai ei tule. Niin, mutta se on aika OP, kun sen tekee tarkoituksen. Voiko se tehdä tarkoituksen? Voi. Tai siis mä katsoin jonkun videoista, on mä kokeillut sitä, niin kuin sille toinen katsoo, niin kyllä se toimii.
menet makuulle ja sit käytät noita niinku numeronäppäimiä ja vaihdat vaikka juomapulloa ja aseeseen ja sit se lopulta bugaa silleen ja sä vaan menet paikoilla ja ryömit ja menet ihan helvetin kovaa. No Heikki, hän meni koko viimeisen ensin illan tolleen vittu. Sehän meni koko... Ei sitkin vissiin pois pääse. Pääse. Se pitää vaan ottaa aset pois kädestä ja takas. Tai jotain tämmöstä. Kaikki hei on niin epämääräistä. Jätkä, tää on tosi hieno ilma täällä. Oikeesti. Ja... Haluisin niinku oikeesti löytää jotain viisasta ratkaisua. Mut tästä niinku, tässä on no tie... No niin, Winchesterin vihdoin panoksia. Markus, missä sä oot? Tässä on tie, siinä on kaksi suuntaa. Toinen on toinen ja toinen on toinen. Kumpi? Heikki, valitsi. Mulla on kaksi placea, molemmat on maalattu niissä hunting scopeissa. Valitse Heikki suunta. Eteenpäin. Toi jos eteenpäin, toi jos taaksepäin. Vittu. Eiku oikeesti? Taaksepäin tuntuis niinku loogiselta. Heikki sanoo eteenpäin, mä eteenpäin. Tulee 2 tunnin välein. Tuliskin oikeesti hita. Jollain roolipeliservulla varmaan tulis. Itse tää taitaa just tolla se servu, mille tulee. Nyt on nimittäin yksi servu. Ja... Sit siellä on 30 tyyppiä Bulgaariassa siellä sisällä on. On! Joo. Ai. On kyllä kiva, tää... kun on auto käytössä. Ai, jos on. Muutaman kerran ollut toi Lada just, niin sillä pääsee ihan minne vaan. Missä skepa menee? No on tää city, missä meidät tapettiin silloin, kun palattiin porukka. Mikä niistä? Niin, mutta silloin kun Markus masentui. Mä oon koskaan masentunut. Jaa, mikä niistä kerrasta? Heikki, tää on tässä Koslovakista, kun tullaan tänne. Heikki! Kamenkasta ylöspäin lähdetään. Hei! Ah, joo. Sirun niin siellä. Se, joo. Tuo mä häijän silloin henkiin, joo. Sirulle on taas tehtävä. Ei, on tuossa sängyssä lukemassa... ...hongaa henkiin. Sängyssä lukemassa on jotain, mä... Pieni! No, joo. Ei vittu. Se on semmonen esileikki, kato. Sä et koskaan arvaa, missä mä nyt oon. Eikä Sirukaan varmaan arvaas. Mä oon samalla sama kyltti, mikä oli aikaisemmin. Oikeesti. Tää on sama kyltti. Välillä sitä spawnaa ruumiinsa päälle. Sieni tumputtaa silloin, kun Siru nukkuu. Näin se menee. Joo. Mut tää on sama kyltti. Mikä oli aikaisemmin. Oikeesti. Mä kyllä ymmärrän, miten vittu taas mahdollista. Näin se menee vittu. Siis tää on toinen. Ei. Avun sopares. On kohta Grimmontain. Heikki on. Peretsinas. Ja tää on siis sama kyltti, mikä oli aikaisemmin. No se kyltti, mikä oli aikaisemmin, niin siitä lähet vasemmalle. Kutset suoraan vasemmalle, koko aika vasemmalle. No, se on jos talo tulee vastaan, niin kävelet sen talon yli.
Niin mitä siellä on? No siellä sä tuut lähelle Peretsin periaatteessa. Tähän voit kääntyä jossain vaiheessa niin kuin oikealle. Jos me vasemmalle tästä, niin siinä on Sepra Nokra, se kaupunki. Siis siinä on Novo kaupunki, uusi kaupunki. Ja iso. Ennen sitä on se Tiku kaupunki siinä jo. Mutta... Okei, nyt mä tiedän siis missä mä oon. No siis mä oon tossa. Periaatteessa mun pitäis mennä niinku takaisinpäin. Jos sä oot suoraan se kyltti eissä ja siitä suoraan käännyt niinku vasemmalle. Lähet sen kyltin myötäisesti vasemmalle. Niin siinä on se kaupunki joo. Niin, sä pääset siitä siihen rantaan silleen, että sä osaat suunnistaa itsesi. Siis rantahan ei oo sen vasemmalla he. Ota rakki ainakin talteen. Mulla on kaksi lipaasta. Niin, karvalla on kaksi lipaasta. Se ranta, ranta ei oo vasemmalla. Se kyllä oikealla. Sekin tulee jossain vaiheessa. Se on oikealla. Jos mä menen vasemmalla, niin ranta ei tule koskaan. Joo. Ei millään pahalla. Näin se on. Kuitenkin väärän kyltin. Ei oo. Siis oikeesti mä oon niinku... Pitää just takaisin päin päässyt peret silloin. Näin se menee vittu. Vittu! Miks mä oon taas täällä vittu? Muutama vihainen pelaaja, niin en tiedä. No näistä tiedät, jossa ei istuvat siinä. Etkä sä niitä pelaajia tekee korkaan juoksi, ei sitä oo mitään oikeesti. En enää siellä. Häh? Ei olla. Mä en oo enää siellä päinkään. Mä en oo... Siis mä oon Peretsinus. Eihän... Vähän läkään vittu. Korkahan on ihan vieressä. No ei siis. Ei oo kyllä... No on se joo. No okei, okay, kartta ku kattoo. Kartta ku kattoo, niin on se joo, mutta... En mä siellä oo. Mä en oo kyllä siellä päinkään. No, ei se mitään. Ai ai. Helvetin ammukset. Mitä? Mitäs mennä? Mulla on tommonen AKS-74U. Heikki, eikö se ollu oikeesti hyvä ase? Mitä? 74, eikö se ollu hyvä? Ihan hyvähän se on. Mikäs se olisi oikeesti hyvä? Sportteri. Sportterihan on oikeesti hyvä. Eikö se... Mikä se oli se? Mistä puhuttiin tänään aikaisemmin? Finisesteri? Eikö, ei! AKM. Mikäs toinen? Niin onko masaa siinä porukassa? Eikö se oli kuin AKS? Miten sä opetit? AKS. Eikö...
Eikö se ollu heikki AMP tai mikä vittu se oli? AQS vai AMP vai mikä vittu? Kerro. On monta pelaajaa luuttimassa Helicrassi. No kyllä mä luulen, että mä oon kohta kuollut, kun mä sen... Ei kukaan nyt oikeesti jaksa ihan istumaan sinne. Kyllä jaksaa, saatana. No en usko, kun ne katoaa 30 minuutin välein. Niin. No jos oot saa metrin läheisyydellä, niin ei kato. Niin, no 150 se on se läheisyys. No niin. No niin. Eilen löytyi 2 ryssähelikopteria 100 metriä toisesta. Mikä se heikki oli se ase, mikä sä sanoit, että se on hyvä? UMP vai mikä se oli? UMP on ihan hyvä ja... Niin mitä Janne? Korka alapuolella. Korkan suuntaan. Tai korka vähän länsipuolelle. Siellä on tommonen hirvitorni käyn siellä. Eikö sitä korkaa just tuo, missä on stikkarikin? Ei oo. Ei oo. Ei, kun se on siinä... Ei, onhan korkassakin. On korkassakin. Ei oo korkassa. Eiku onhan siellä. Eiku onko? Joo. On, mut ei oo. Nyt jätkät oikeesti. On siin pikkari. Niin onkin joo. Niin. Hyvä Heikki. Hyvä kun huomaa tätä asiaa. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Periaatteessa stickeri on ainoastaan Starisoborissa. Oikeesti. Ihan aikuista oikeesti. Mutta on se muuallakin vähän näköjään. Siin mäessä oli. Kuka ei löytänyt sitä koskaan. Onks teillä ollu standaloudissa vielä mitään peissejä? Tää jumittaa mulla niinku niin homona tän. Jostain kumman syystä. Mehän aloitettiin sitä... Journey... Arma 2:sta. Sillä on se Daisy modi. Se oli varmaan vuoden se servo pystys. Vähintään. Tai 2. Voi olla 2. En tiedä. Voi olla. Mut niin vittu, mä nyt oikeesti tuli oikeesti. Tampu. Jeez. Niin, oli joo. AKM-panoksia. Mikä vitu kaupunki tää on? Mikrofoni kallion vieressä. Mikrofoni activated. Tieni. Rantakaupunki. Reitsin nosta sinne. Ei oo per... pohjoiseen päin. Niin, varmaan joskus sais siellä. Tapan tai jätkä. Se oli ihan vitun siisti. Siis sehän oli hyvä. Tupakkatau.
voi hitto, Polanassa on porukka. Koska tuolla on zombi, joka liikkuu. Ei perhana. Ei. Peretsin on Polanamme. User joined your channel. Eikö taas se kuus pämmäri? Ei. No moro Jani, mitäs menee? Terve! Hyvin menee, miten teillä? Ihan ok. Tuutko pelaa Deitsiä meidän kanssa? En omista kyseistä peliä. Muuten tulisin kyllä. Mulla maksaa. Ei saa kuin pari kymppiä. Mulla pitää mennä. Just nyt minus 30%. User left your channel. Vittu mikä lääne. Oikeesti. No just tommosii. Tulee vaan huutelee tänne. Jos me ei sanota mitään, niin se rupee ite vittuilemaan. Mutta kun me sanotaan sille, että hyvää päivää poika, niin sit se on niinku ok. No mutta ei siinä mitään. En mä valita enempää kuin tarvis on. Synnyin tänne jonnekin. Aurinko paistaa vittu. Se on hieno. Mä varmaan elekin. Vai sit ei. On tää pak... Joo, on tää. Mistä oot? Mä oon Elkistä. Mä oon siinä siellä kaupungissa jo. Mä oon Elki siinä kuuluisalla huoltoasemalla. Huoltoasema, mikä on sun kaukana siinä Elkistä. Niin kummassa päässä, Tsernon päässä vai siinä ei tuossa? Vaan se, mikä se on kaukana siitä. Se ei oo siinä kaupungissa itsessään. Kilton. Onko siellä huntingskoppia? Eihän elektrossa oo kahta. Sehän missään ilmansuunnassa. On siellä. Toinen on siellä ulkopuolella. Pohjassa vähän lännessä. Ja hei. Missäköhän maakin hetkinen, onko mä ja ihan väärin? Toinen on siellä ulkopuolella. Onko siinä deer standin semmonen hiekkatien vieressä? Siis Tsernopäin. Mäkin on siinä. Pieni. Tsernopäin yksi huoltoasema. Ne. Joo. Se eessä, siinä hiekkatiellä seisonut. Mä oon siinä. Siin toinen koppi, kun mä kiipeen sinne. Joo, eri koppi. Mä nyt juoksen eilen kiipeen kyllä. Elä juokse vaan. Tai no, mene sinne, Markus, sinne powerplantin tielle ja lähde sitä tietä juoksemaan. Sä oot vähän pohjoisessa. Powerplantit? Mikä vitu powerplantit? Minusta. Heikki. Heikki. Hä? Ne on ollut tuo Markus tuolta, niin sitä ryö ja porkaa. Missä se Markus on? Pelkin huoltoasemalla. Jaksa enää. En minäkään. Mulla kartta, okei, ei oo. Hei! Enkä mä sieni jaksa juosta sinne asti oikeesti, se on ihan vitun kaukaa. Mä juoksen tohon, mikä on poliisiasema alapuolella siinä alamäessä, niin se mikä halli onkaan.
Missä te ootte siis? Missä te ootte? Mikä kaupunki? Ootte. Molemmat, mitä vittu? Miks? Ihmeessä? Mitä? Tuollakin on beer standi, mä menen kattoo senkin. Miten te ootte gorgas molemmat? Ui. Mä ei sinne synnytä. Ai onko se sähkölinjojen myöhemmin niinku sinne ponkotunut länteen? Joo, mä käyn kattoo tuon beer standi. Vai onko se sähkölinjoihin? Vihreät paramekit asusteet ja iso oranssireppu. Brown Hunter Pantsit, Makhete ja Mosin Compensator. Tästäkö sä tulit? Joo. Sitten oot säälittää taas toi YouTube. Kun se oikeesti... striimataan. Se on varmaan huomenna joskus kuuden aikaan valmistautu. Lähetys taas. Tuu, zombit hävisi. Onko mun ruumis vielä siellä korkan tiellä? Ei varmaan. Ne häviää aika nappes. Ei, mä oon kuollut kohta. Hyvä, koska Heikki silloin syntyy mun lähelle. Siihen on vielä monta vuotta. Mä oikein. 2007. Mä tuun kohta sieltä sivuovesta sisään. Mä enpäs tuukka, täytyy vähän kiertää. Kuka vittu on vienyt paloasemalta kirveen vittu? Ainahan täällä on kirves. Ei, on tossa yksi. Löytyy. Ei mitään. Sori. No, ota ihmeessä mukaan, koska lokkeja ei löydy. Anna mulle. Se on mun paras pistoli. Niin. Mä tuun pieni kohta etuovesta sisään. Upeet, mä... Soittakaa 911. Mä tuun auttaa teet. Mä oon palomies. Eiks kukaan soita vittu? Soittakaa sitten vittu. Ai niin, no. Niin, no joo.
Ei, kun tänne kämppää. Kämppää. Niin, tää takahuone. Täällä on hieno kämppä oikeesti. Pämppää, mä lähden pämppää kämppää. Mitä ääni on? Tää? Mä oon korkassa kanssa. Joo. Onks teillä puita, jos voisit ehkä minä vähän laittaa sit, jos tulisit tänne korttia pelaamaan mun kanssa? Janne, tuut sä pelaa korttia mun kanssa tänne? No, jos löydät, niin tuut sitten ja vaan puita sitten kaminaa samalla kun tuut. Mosiini ylhäällä. Joo. Ylhäällä. Katolla. Mä oon leikin sairaalassa, onks kukaan täällä? Aha. Mihin? AKSUO, mulla on pinisesteri kuten. Ei morfiini löyty, mä otan sen heti suoneen pistän. Haluutsä vaihtaa Winchesterin ammukset toimimaan CR-527, jossa on hunting scope ja lipas. Ja ammuksia on 65-66. Niin ois mulla lisää vielä panoksia siihen suosseeseen. No ei. 20 lipas. Tai lipasku paketti. Mm. 9-11 ja paukkuja. Tai 19-11 mikä on. Jätkä tuhittelee toiselle ja vittu kummalla on enemmän panoksia. Mulla on 116 panosta haulikkoa. Mitä haulikkoa ei ole koskaan olemassakaan. Tää... No joo. Tää oli vitsi. Elit vitsi. Missä Heikki muuten on? Korkassa. Edelleen. Taas. Sä oot minuutti korkassa vittu. Taas sä oot siellä. Mitä vittua oikein? Mä tiiä, Markus, niin eleki powerplanttia. Tiiän, mä oon... Itseasiassa mä oon siellä. Mä oon täällä... Peretsin on päädyssä korkaa. Pieni! Ootte lähellä elekki. Periaatteessa lähempänä sinua kuin Peretsin on. Koska arvaan missä mä oon nytte. Joo. Poliisiasemalla ja täällä kaikki ovet kiinni. Kuka ei oo käynyt? Mulla on vihreitä vaan. Siitä poliisiasema etuovesta, kun lähtee niin kuin suunnilleen suoraan. Eli pääsis tänne, missä me muutkin on. Muut. Sinä. Ei kun me muut. Siis sinä. Mä oon kohta meinaa siellä, missä on muutkin. Mä oon tässä tiellä juoksen sinne poliisiasemaan. Pelekin. Tuollahan sä näyt. Et sä varmaan eläkin poliisiasemalle juoksunut. Onks teillä rakkia ja näitä? Mä voisin vedellä tällä CR:llä, jos te haluat tätä placea. Tää on ylimäärin tää placea. On siini, mutta siihen ei oo ammuus. Tossa on rakin lippäitä ja... Ysimillisiä. Mä en tarvii. Mä otan ton hunting scopen kyllä. Toi on kyllä paras kaikista. Jos sulla on siihen vielä Heik Winchesteri, niin sitten voi antaa sulle vaikka... Tai tuossa, no. En anna. Siinä mä tiputin kaikki, mitä mulla on ylimääräistä tai panokset, mutta niin ei ole asetta. Joo. Kyllähän näillä passaa. Tarvitteks tää ikään opria tai... Mulla on ylimääräinen sellainen. Kiitos.
Ei kirveellä kannata, tässä on canopteri. Tossa jossain. Alrighty. Mä saan lopettaa. Juosta itekin korkkaa ja lopettaa ja... Huomenna kokeilla iltapäivästä. Huomenna iltapäivästä. Tai sanotaan jossain 4. Tää on aika hyvä. Karvallahan se löytyy sieltä. Tuplo V. Joo. Toi nimikin on niin pitkä tarina, ettei jaksa sanoa sille. Onko mikään? Oho. Mä en saa edes pitkä tarina. On meillä karvoja kaikilla. Pääkallon homma. Joo. Sellainen perus. Mikä? Pääkallon. Mikäli. Okei. Maybe we have to fucking... He's gone again, I don't know. Jos Markus katon niinku huomisen mennessä... ...ois päässy sinne korkaan. Kärit kasassa ja korkaa. Tuskin mä oon sinne ees tulossa, että... Voisin mä tulla sinne, mutta en mä sinne tuu. Mä annan sulle ison repun. Joo, missä oli niitä maalauksia, joka oli ihan tyhmä. Mä luulin, että se on kunnon pornoluola. Ja ei vieläkään korjanneet rangefinderia. 6 metriä joka paikkaan etäisyyttä. Ei kun on tossa metriä tohon yhteen kohtaan. Oho, 6. Tapa yhtä zombiin. 7 metriäkin löytyy. Heikki, se vissi tapas teille se mamma, mikä sama, minkä mäkin. Häh? Niin. Tapoin. Miten nyt? Tapasit. Joo. Siinähän se oli palotella, kun Jannekin tuli sinne. Pelatteko te aina tällä servulla sitä vai? Ei.